Kerran on Tuokkola päässyt tulemaan. Mutta ei ole Tuokkola vielä onnistunut maalin teossa. Ja siellä on ensimmäinen maali ja kukakaan muukaan siellä on, kun Kauppiaisistokset sitä maalia siellä värkkäämässä ja KV siirtyy 1-0 johtoon. Ja tässä nähdään uusintana siinä Heikko syöttöä ja sieltä pääsee tulemaan Veera Kauppi. Ja purjehtii ja maalin takana sitten pelaa siihen maalin eteen ja siellä on ensimmäinen maali valmis ja KV 1-0 johtoon. Ja ilmaa siinä pallon alla. Nyt Oona Kauppi kulmassa. Lindström vastassa saa hyvin pelattua viivaan ja nyt sieltä voisi hakea laukausta Kauppi. Toinen Kauppi, Veera Kauppi tällä kertaa ja Veera Kauppi tarjoilee ja Wallenius iskee 2-0. Kyllä on kauniita Veera Kauppin nuo tarjoilut ja Walleniukselta kyllä erinomainen viimeistelykin, tuollainen maanuliainen alakulma ja KV 2-0 johtoon. Peliä käyty 31-18 ja tätä erää juuri se reilu puolet pelattu. Tässä vielä uusintana. Katsokaa tuolta Veera Kauppin syöttöä. Näkee sen tilan siinä aivan keskellä. On Wallenius aivan vapaana. Ja laittaa pallon varmasti verkkoon ja KV 2-0 johtoon. Tyylikkäästi siinä pelataan se tila Salmela. Sieltä olisi jo kyllä toiseltakin puolelta sitä vetoa voinut hakea. Wallenius jättää Kaupille uudelleen Wallenius. Kauppi hyvä syöttö eteenpäin ja aivan vapaana siinä ollaan maalin edessä ja tällä kertaa maalin tekijänä Oona Kauppi. Että oli vähän sellainen maali, että mietityttää jälleen kerran, että kun salibändissä sitä kakkossyöttöä ei anneta kellekään, pisteitä siitä ei jaeta, niin tuossa melkein olisi voinut useammallakin pelaajalle antaa. Tässä vielä uusintana tuo äskeinen maali. Veera Kauppi sinne viivassa, Wallenius Kauppi sinne toiselle puolelle ja lopulta siinä ollaan maalin edessä. Keinänen edelleen pysyy pallo Keinäsellä, painaa sinne maaliin taakse. Ja selässä siinä vähän sitä vauhtia tulee, joten tuo sieltä näytetään. Edelleen pallo kuitenkin KV:lla pysyy. Seuraava veto lähtee. Vahvasti pomppia. Sitten ollaan kakkospalloissa ja nyt onnistuu sitten seuraava kentällinen, kakkoskentällinen. Johanna Omi pääsee laittamaan pelin 4-0 KV:lle ja samalta sektorilta sekin maali nyt tulee. Tuo keskusta, niin siitä ei oikein ei ole päässyt Eräviikingit katkaisemaan noita hyökkäyksiä, vaan seuraava maali sitten heilahtaa. Salmela. Aho hakee syöttöä. Kauppi pääsee vippaamaan, ei ihan siihen pääse. Veera Kauppi siellä takatolpilla laittamaan tyhjiin, vaan kulmaan se pallo lopulta menee. Kauppi ja Veera Kauppi tekee tyylillä maalin ja peli 5-0. Niin sanottu vanhanaikainen tuolta etukulmasta menee. Ja Laura Loisa on yllätetty nyt jo 5. kerran. Vaikea peli tämä on kyllä Eräviikingin ollut. Ja tässä vielä uusintana tuo äskeinen maali sieltä lähtee Veera Kauppi ja näkee, että siellä on se pieni tila Laura Loisan vartioiman maalin takana. KV:lla tuolla 5 pakilla Lindström aivan vapaana mallinnassa. Tuokkola painaa maalille, mutta loistavaa on Aaltosen seivi
Tuokkola on se pelaaja, kyllä eniten noita paikkoja on siunaantunut tuosta Kokri-joukkueesta. Hyvä katko siinä oli, nyt pitäisi tehdä maali. Ja siellä se on, Saarikoski tarjoilee. Ja peli 5-1. Kyllä Saikalisä sitten sitä tulosta loppujen lopuksi tuotti. Ja maalin tekijänä numero 10 Daniela Markelin. Vilja Saarikoski siihen syöttäjäksi. Tässä vielä nähdään usinana tuo äskeinen tilanne. Kahdella pelaajalla siellä ylhäällä ollaan karvaamassa. Ja nopea, hyvä katko siinä R-Vikingillä. Ja Saarikoski näkee Markelinin siellä laidalla ja pelaa kavennus maalia. 2,5 minuuttia on tätä kamppailua jäljellä. 6-5 vastaan. Huotari nostaa sinne ylös Veera Kauppi ja pääsee laittamaan ne tyhjiin. Ja tämän ottelun toisen maalin 2+2 tehot tähän kamppailuun. Ei tuottanut tulosta tuo ilman maalivahtia pelaaminen. Niin se kuitenkin osuu. Aktiivisesti haetaan tänne vasemmalle puolelle sitä laukausta Ylikoilaa. Toiselle puolelle veto lähtee ja sinne se lopulta menee. Onko se sitten Markeliin, joka sen lopulta tuikkaa sisään vai oliko se jo maalinen sisällä ennen kuin osui siihen palloon. Mutta joka tapauksessa ylivoimamaali vielä R-Vikingille tähän kamppailuun loppuun. Ja tässä vielä uusintana tuo 6-2 kavennusmaali. Piispa pelaa sinne Ylikoilla toiselle puolelle ja sieltä lähtee terävä kuti. Ja 2 pelaajaa siinä on Markelin ja Saarikoski siinä huiskimassa.